Tervetuloa verkkouutisten kaikkien aikojen ensimmäiseen debattiin. Me siis tänään debatoidaan kaikkia puhuttavasta ja koskettavasta aiheesta, eli koronasta, mutta erityisesti koronarajoituksista. Mitä niistä tiedetään niiden vaikuttavuudesta todella, mitä on opittu tässä kahden vuoden aikana, mikäli jatkossa joudutaan vielä rajoituksiin turvautumaan, ja sitten kuinka vakava korona todellisuudessa on. Täällä vieraana Jussi Sane, epidemiologi. Tervetuloa. Ja sitten vieressä istuu Sanna Kurronen, olet Evan ekonomisti. Tervetuloa. Mä sanon hyvää huomenta, kun mä oon tottunut siihen, mä oon tuolla aamuisin niin usein töissä. Mutta hei, lähdetään käymään läpi näitä asioita. Eli tota, jos ajatellaan nyt yleisesti rajoituksia, mitä Suomessa on ollut, niitähän ollaan nyt purkamassa. Mutta jos ajatellaan yleisesti kaikkia rajoituksia, mitä, mitä käytettävissä, sitä koko palettia, mitä on käytössä, miten hyvin ne toimii. Jos, jos ajatellaan nyt tätä epidemian hidastamista, niin, niin tota, mitä näistä esimerkiksi tämmöistä täydestä lockdownista, mitä on käytetty paljon, niin toimiiko Tästä tulee just tämä terminologia, että mitä lockdown tarkoittaa, mm. ää, mitä se käsittää. Minusta tuntuu, että tämä menee todella usein sekaisin niin kuin mediassakin ja yleisessä keskustelussa. Ää, jos tämä niin tarkoittaa sitä, että, että suljetaan ikään kuin hyvin laajasti yhteiskunnan toimintoja, kouluja ja työpaikkoja ja, ja tota, matkustusta ja kaikkea muuta, niin, niin tällaista niin kovaa lockdownia hän ei itse asiassa aikaisemmissa pandemian suunnittelussa, suunnittamisessa koskaan oikein suositeltu, johtuen nimenomaan yhteiskunnallisista taloudellisista seuraamuksista ja sitten myös siitä, että ajateltiin, että se kuitenkin se vaikuttavuus ei todennäköisesti ole niin, niin iso kuin, kuin ehkä ajatellaan. Mutta kyllähän ne toimii. kyllähän ne toimii. Ja, hetki, hetken jatkan. Äh, äh, nimenomaan niin tähtäimellä, kun ajatellaan, mikä pandemia on se aikana. Mutta sitten niin sit on niin paljon muuta siinä välissä, että on, on tämä, niin että ei mitään keinoa, varmaan mikään maa tässä maailmassa ei ole ollut täysin ilman mitään toimia. Ja sitten on tämä ääripäät, on kaikki kiinni kaksi vuotta. Siihen väliin mahtuu tosi paljon. Uh, erilaisia tota, välimuotoja, ja, ja näiden niin kuin, perkaminen purkaminen on, on todella tärkeää, ja sitä on osin tehty, voidaan keskustella siitä yksityiskohdista tässä mm. enemmän, mutta... Okei, okay, no mutta Sanna, sanoit, että ne toimii, niin tota, mistä tiedät? M no no siis, tot, siis totta kai jos ihmisille kohtaamisia, niin totta kai se tota, pysäyttää pandemia, mutta sitten on se kustannuspuoli, että totta kai se täytyy huomioida. Öm, taloustieteessä on tehty jo... Espanjan taudista tätä tutkimusta. Ja silloin kyllä USAn osavaltioita vertailemalla havaittiin, että ne osavaltiot, jotka reagoivat nopeasti voimakkailla toimilla, ne pystyivät myös avaamaan nopeammin ja talousvaikutukset jäi pienemmiksi. Eli, eli se on niin kuin ollut se mun ajatus silloin pandemian alusta alkaen, että kannattaa tehdä nopeasti, vaikka vähän liikaa, kun me ei tiedetä ihan tarkkaan, miten paljon, mutta vaikka vähän liikaa sen takia, että saadaan ostettua sitten aikaa myös siihen, että, että opitaan niin kuin toimimaan sen pandemian kanssa ja tässä tapauksessa me saatiin sit no, tosi nopeasti rokotukset ja, ja hoidot on kehittynyt, että et kyllähän siitä on sit saatu aitoa apua siihen mm. niin kuin vakavuuteen. Siis joo, tiedän tämän osavaltiovertailun, toki siis on olemassa jo jotain tutkimuksia, joissa verrataan yhtä aluetta toiseen alueeseen ja voidaan, voidaan sen perusteella sitten muodostaa johtopäätös. Toki musta pitää aina katsoa vähän laajemmin sitä kuvaa. Öm, jos katsoo yhden, kahden osavaltion vertailua, niin tekee ihan koko, koko kuvaa siitä, missä mennään. Tiedän toki, mistä puhut. Mutta sitten niin kun mennään siihen, että joo, siis mä oon ihan samaa mieltä, että siis teoriassa tämmöinen, siis nyt jos puhutaan tätä lockdown-tarkoittaa sitä, että kukaan ei liiku mihinkään. Mm. Niin sehän on ihan selvää, että jos ihmistä ei kohtaa, niin myöskään he eivät voi levittää toisilleen tauteja, mitään mm. tauteja. Mutta sitten mennään siihen, niinku, mitä realistista, se on ja missä olosuhteissa, missä kontekstissa. Meillä on tietyllä länsimainen konteksti, sitten on monia muita konteksteja maailmalla. Ja nämä täytyy kaikki ottaa huomioon siinä, kun suunnitella interventioita. Ottaen huomioon tämmöisen hengitystyöviruspandemian niin to todennäköisen aikajana. Silloin kun tämä käynnistää tää tilanne 2020 keväällä, niin kyllä mun näkemys oli, ja, ja on jo muitakin omalla alalla jakotan jako tämän että ei tämä tule niin kuin, poistumaan yhtään mihinkään, tämä tulee kestämään tietyn ajan. Yleensä pandemiat, tämän tyyppiset pandemiat kestää vähän riippuu, mitä se määritellä alkoi loppuun, mutta kuitenkin puolitoista vuotta, kaksi vuotta, voi olla vähän pidempään, voi olla vähän vähemmän, mutta kuitenkin tätä luokkaa. Ja silloin niin kaikkien interventioiden ää, pitäisi tähdätä siihen, että parhaimmalla mahdollisella tavalla navigoidaan sen pandemian läpi mm. niin, että pystytään Sauti huippujen aikana nimenomaan tasaamaan pikkasen sitä, sitä kuormaa, mikä kohdistuu terveydenhuoltoon. Näillä rajoitustoimilla voidaan vaikuttaa siihen. Mm. Ei täysin. Voidaan vielä palata siihen, mikä tämä viruksen oma elämä on, mutta kuitenkin tietty, tietty voima on, mutta me ei voida. Ihan kaikkea kontrolloida kuitenkaan. Kyllä. Ja se on mit, se tärkeä mit, asia. Sanna, sä kuulut tähän tota, Eroon koronasta-ryhmään? ja en e kuulu. Ai sä <coughs> et <siihen? tos> Okei, okay. mä kuvittelin, kun sun nimi oli siellä listassa nimittäin. <coughs> mä, mä oon joitain heidän niin kannanottoja kannattanut kyllä, mutta en osallistu millään tavalla siihen työhön. Okay, en ole sanonut, että thumbs up. Peukuttanut. Okei, okay, no mutta mit, mitä sä sanoisit taloustieteilijänä nyt, jos meillä on tavallaan toisessa vaakakupissa tämä ihmishenkien suojaaminen, e ja sitähän voidaan mitata elinvuosina. Ei mitata sitä yksittäisenä ihmisenkinä, vaan kuinka monta elinvuotta saadaan säästettyä. Ja sitten asetetaan toiselle puolelle se kustannus, joka me joudutaan maksamaan elinvuodesta, per elinvuosi, mikä säästetään. Mikä se on se sopiva raja? Et, et onko tässä menty överiksi jossain vai onko tullut liian kalliiksi esimerkiksi tämä koronan hoitaminen Suomessa? näitä kustannusvaikuttavuuslaskelmia käytetään terveystaloustieteessä. on tosi tärkeä mekanismi tai tämmöinen väline tuota, tutkia vaikuttavuutta. Ja yleisesti ehkä pidetään jotain, että 50 000 euroa ehkä, sanotaan nyt, että olisi semmoinen, niin kuin mitä tämmöisestä terveestä on syytä, ö, syytä niin kuin olla valmis länsimaisessa maissa maksamaan. Tämä, nyt ei ole niin mun, mun eri, erityisosaamisaluetta, mutta, mutta tämän, tämän, tyyppistä olen, olen niin kuin lukenut. Ö, Tämä on ihan hel tavallaan niin kuin kohtalaisen helppo ö, yhtälö silloin, kun puhutaan vaikka jostain, että annetaanko jotain maksavaa syö syöpähoitoa vaikka lapselle, tai annetaanko sitä 85-vuotiaalle, ja sitten mietitään sitä, että et kannattaako. Mutta ei niin kuin pandemiaan sovi hirveän hyvin, koska se, että jos me säästetään yksi, yksi ihmishenki, niin sehän samaan aikaan tarkoittaa sitä, että me ollaan säästetty sata sairastumista. 5-10 sairaalahoitojaksoa. Me ollaan säästetty siinä, että ihmiset uskaltaa liikkua. Me ollaan säästetty niin kuin tosi paljon näiden sairastuneiden lähipiirissä niin huolta ja stressejä ja tämän tyyppistä. Eli se ei ole miss koskaan vain se yhden ihmiselämän säästäminen, koska se, että annetaan pandemia levitä, niin se, silloin on niin paljon vaikutuksia joka puolella. Mm. Ja sen takia tämä laskeminen ei hirveän hyvin pandemian sovi. No nyt tuota, itse asiassa Pohjoismaista on tehty tällaista vertailua. Nyt Suomi ei ole siinä mukana, mutta siinä on Ruotsia, Ruotsin toimia verrattu Tanska ja Norjaan. Ja Tanska ja Norja on niin kuin aika Suomen, Suomen, kohdalla. Ja siinä kyllä niin tultiin siihen lopputulokseen, että se miten paljon Ruotsi on antanut ihmisten sairastua, näille, ja tämä on nyt ihan se pandemian alku, se muutama ensimmäinen kuukausi, niin niillä, äh, niillä kustannuksilla, mitä sairaalahoidosta ja menetetyistä elinvuosista, äh, jos Norja ja Tanska olisi toiminut samalla tavalla, niin se olisi noin 1-3,5 prosenttia bkt se kustannus. Et puhutaan, Suomen kontekstissa puhuttaisiin 2-8 miljardista, vaan silloin niin kuin muutaman ensimmäisen kuukauden aikana. Et kyllä ne aika isoja summia on, mitä nähdään. Että, hmm. ja tämä on nyt niin kuin ihan tämmöinen julkaistu ja vertaisarvioitu tutkimus. Tämä Ruotsi tanska norja -vertailu. Mä tiedän tämän jutun, en ole siis siihen mitenkään hyvin yksityiskohtaisesti perehtynyt, tiedän. Siinä on aika paljon oletuk oletuksia. On, on monia tutkimuksia, joissa katsotaan vähän laajemmin Eurooppaa. Jos nyt otetaan, minusta niin tämä, tämä, tämä sanavalinta tässä sanoi, että Ruotsi antoi tehdä jotain, antoi sairastua, ja Norja ja Tanska eivät antaneet sairastua, niin se, se olettaa sen, että ikään kuin on täysin varmaa, että niillä toimilla, mitä Ruotsi ja Tanska teki, niin on pelastettu X määrä ihmisiä, mitkä olisi voitu pelastaa, jos Ruotsi olisi tehnyt juuri näin. Mm. No tässä on se, se, haaste, että siis musta tämä, niin kuin, tämä, ei koskaan ole näin yksinkertaista. Eli tässä pandemiassa, kun me katsotaan, että verrataan kuolleisuutta eri maiden välillä, jos me verrataan kuolleisuutta vaikka Pohjoismaiden kesken, niin on ihan selvää, että Ruotsissa on kaikista suuri kuolleisuus. No samalla Ruotsissa on myös, myös, huomattavasti tota, Allaisempi kuolleisuus kuin Euroopassa keskimäärin, keskimäärin. eli Ruotsin ylikuolleisuus itse asiassa siellä häntä päässä meidän muiden Pohjoismaiden kanssa, vaikka monet muut maat Euroopassa on rajoittanut huomattavasti voimakkaammin toimintaa. Mm. Eli mä en sano siis mit, mi, mitenkään, etteikin olisi mitään vaikutusta, mutta sanon, että on hyvin monimutkainen yhtälö, jossa, johon vaikuttaa siis sosioekonomiset tekijät, kroniset sairaudet, asumisahtaus, väestötiheys, niin moni juttu, jotka pitää ottaa huomioon näissä vertailuissa. Mä Olen mä oon siis ihan samaa mieltä, että ensinnäkin että on valtavan monimutkainen ja niin ihan mahdotonta antaa mitään tyhjentäviä vastauksia. Se on ihan selvä juttu. Ä, mutta kyllähän Ruotsin vertailumaat on ennen muuta Pohjoismaat. Et kyllähän se ruotsalainen, jos mietitään asukasti terveydenhuoltojärjestelmää, kulttuuria ja kaikkea muuta, niin kyllähän, kyllähän siis on ihan älytöntä lähteä vertaamaan Suomea tai Ruotsia jonnekin niin Teksasiin tai sitten vertaamaan jonnekin Italiaan. Et, et kyllähän se kannattaa niin kuin tehdä Pohjoismaiden sisällä se vertailu, mutta se on silti. Niin kuin totta kai, se, siinä on, se on joo, mä monet ruotsin muuttujat on aika lähellä keski-eurooppalaisia valtioita verrattuna vaikka Suomeen. No, mutta Tanskakin on siinä vaiheessa, niin kuin, jos mietitään, niin kuin, Tanska on, ja, niin, ja siis niin... mustassa on ihan pohjoismainen siis on, on ehkä looginen ranking siinä, että jos katsotaan korona että koronakuolleisuutta, että miksi Ruotsi on ykkönen ja Tanska on kakkonen, ja sitten tulee Norja ja Suomi. Niin, niin siellä on, just oli hyvä Länsetti-julkaisu, jos katsottiin kaikki, siis 196 maata, kuolleisuutta ja tämmöisiä niin sanottuja kontekstuaalimuuttuja, jotka siis liittyy nimenomaan siis sosioekonomisiin tekijöihin, lihavuuteen, siis Crohnin sairauksiin, valtava määrä muuttuja. Siinä, siinä just todettiin se, että on, on paljon tekijöitä, selittää kuolleisuutta, riippumatta siitä maan tämmöisestä pandemian vasteesta. Mm. Ja, ja esimerkiksi Ruotsissa on paljon alueita, missä elää ihmisiä huomattavasti niin kuin ahtaammin ja myös sanotaan nyt sosioekonomiset erot on valtavia Ruotsin sisällä. Ja, ja ne, on, ne, on, myös tekijöitä, jotka täytyy ottaa huomioon. Me edelleenkään sitä, että se selittäisi kaiken. Mm -hmm. Mutta minusta tämä narratiivi on missä tahansa maavertailussa, kun tässä pandemia kun on nähty niin paljon maavertailuja koko kahden vuoden aikana, niin siellä aina puuttuu tai on liian usein puuttuu niitä taustatekijöitä, jotka mm -hmm. myös selittävät selittää aika paljon eroja. M Pyritään niin kun ymmärtämään myös sitä historiaa, että aikaisemmissa pandemioissa niin on myös ollut valtavia eroja maiden välillä. Ja riippumatta siitä, että silloin ei ollut mitään lockdown-konsepteja olemassa. Mm. Mutta sitten samalla on se toinen ääripää, mistä mä myös yhtään tykkään, on se, että joo, millään mitä mitään väliä, ei tarvitse tehdä mitään, koska, koska mikään ei toimi. Kun ei sekään on niin, mm. vaan meillä on niinku tilanteita pandemiassa, missä meidän on pakko vähentää kontakteja, kun on uusi virus, vaikka se virus ei itse asiassa, vaikka se ei olisi, sanotaan, että meillä olisi omikron-tyyppinen virus, joka on lievempi, jos se olisi al alo aloittanut tämän pandemian niin silti meillä kohdistuu terveydenhuoltoon kuormitusta, jolloin me joudutaan tiettyinä viikkoina niin vähentämään kontakteja, perumaan yleistilaisuuksia, ja ne synttärit järjestämättä just sillä viikolla, mm. mutta se ei tarvita koko yhteiskunnan sulkua. Eli, eli tässä on niin kuin tämä, että tässä, tässä on niin paljon nyansseja, jotka, jotka täytyy huomioida. Okei, okay, tämä on tämä tuota, rajoitus ja tämmöinen, tämmöinen ikään kuin viruksen etenemispuoli, mutta sitten toinen on talo, talouskysymykset, eli mitä tiedetään nyt tutkimuksesta niin hyvin kuin sitä tässä vaiheessa voi sanoa? Näiden rajoitustoimia, ne, ne valtiot, joissa on näitä rajoitustoimia tehty, niiden talousvaikutuksista. Että kun toisinaan sanotaan, että, että okei, se hyödyttää talouden, <coughs> mahdollisimman nopeasti pitää kaikki saada auki, että talouden niin toimialaisuus palaa. Mutta sitten toisaalta sanotaan, että itse asiassa ne maat, jotka on rajoittanut voimakkaasti, ne onkin selvinnyt sitten taloudellisesti paremmin. Niin miten päin tämä lopulta menee? No, tässä on sama ongelma näiden maavertailujen kanssa, että ne on myös talou taloustieteessä todella haastavia. Ähm. No, sitten kun mietitään, mä nyt tykkään ottaa tätä Ruotsi-vertailua, kun se on meille suomalaisille kuitenkin tuttu ja sitten läheinen, läheinen monella, monella muuttujalla. Niin ensinnäkin meillä on paljon tätä, tätä narratiiveja, että Suomi, Suomessa oli ko kova lockdown ja Ruotsissa ei ollut mitään. Ja sehän ei pidä paikkaansa. Itse asiassa meillä on aika lähellä ne, ne politiikat kuitenkin toisiaan. Eli oikeastaan se ero on se, että, että Suomi teki, jos nyt mietitään sitä pandemian alkua, että Suomi teki silloin ö, rajumpia, toimia alkuun, mutta itse asiassa Ruotsi joutui pitää pidempään niitä monia toimia sen takia, että siellä pysyi se epidemia niin kuin su suurempana pidempään. Eli äh, siinäkin mielestä tämä, tämä tavallaan verta, vertailu on sitten vaikeaa, että, että muka toisessa maassa olisi ollut enemmän lockdownia. Ei oikeastaan edes voi sanoa niin. Eli No sitten taas näitä lockdownin tasojakin on tosi vaikea vertailla, että, että siitäkään ei ole mitään täydellistä mittaria. Mutta tämä Oxfordin tämmöinen Uh, stringency index, mitä, mitä on pitänyt yllä, niin siinä itse asiassa Ruotsi on pääosan pandemiasta ollut tiukemmissa rajoituksissa kuin Suomi. Eli, eli siis, että et, tämä ei missään tapauksessa ole niin yksinkertaista. Uh, Mutta se, mitä me nyt Ehkä, ehkä niin taloustieteen puolella kaikkein kiinnostavin ja isoin yllätys oli se, että itse asiassa nämä talousvaikutukset eivät olleet niin kauhean suuria. Eli me pelättiin paljon suurempaa talouden romahdusta vuonna 2020, mikä sitten tuli. Että totta kai sitten näissä turismista riippuvaisissa maissa on jos mietitään Etelä-Eurooppaa, niin siellä on sitten, tietysti pudotukset oli paljon isompia, mutta et, et Suomessa se, että ravintolatoimintaa et ravintolatoiminta rajoitettiin, kulttuuri- ja tapahtumatoiminta rajoitettiin, niin ne on itse asiassa aika pieni osa bkt mm. Me jouduttu rajoittamaan teollisuutta eikä, eikä esimerkiksi rakentamista, niin, niin se jäi aika pieneksi. Johtuuko tämä, tota, dropin pienuus osittain siitä, että kun tämä on kaikkialla maailmassa tämä, tämä tota ikään kuin saman verran tullaan alaspäin, niin silloin suhteellinen pudotus on joka tapauksessa pieni, kun kaikki muutkin putoaa. No, mutta siis toki se absoluuttisestikin on pieni, että ihan Suomen, Suomen talous supistuu tämän hetken tietojen mukaan vuonna 2020 niin 2,8 prosenttia. Että kyllähän se siis ver jäi verrattuna esimerkiksi finanssikriisiin niin aivan marginaalisesti, tai siis onko se nyt suunnilleen kolmasosa siitä, mitä finanssikriisissä pudottiin. Liittyykö se Suomen ö, jonkin elinkeinorakenteeseen, että täällä on vähän palvelu, palvelutoimintaa enemmän tai vientiä? Ja näin öö, no kenttä. osin siihen, siis, että kyllä se matkailupalvelut on niin ollut se ha haastavin, haastavin tässä. Uh, mutta toki se liittyy myös siis siihen, että et kyllähän Keski-Euroopassa esimerkiksi rakennusteollisuutta jouduttiin jonkin verran myös, tai päätettiin, päätettiin jonkin verran rajoittaa, ja Suomessahan ei ollut mitään tämmöisiä sulkuja, esimerkiksi ettei saanut mennä työpaikalle rakennuksille. Ja, et me, ei vain, me selvittiin kuitenkin loppujen lopuksi aika pienillä rajoitustoimilla niin kuin erittäin. Saatiin siis käytännössä silloin se ensimmäinen aalto kokonaan tukahdettua hmm. Suomesta. Mä, me ei ikinä, ainakaan muistaakseni näissä keskusteluissa, koskaan niin kuin edes ajateltu että tämä voitaisiin ratkaista sillä, että valtiot ottaa ihan sikana vaan velkaa, ää, ja sitten toisaalta se, että meillä, on, meillä täällä on mahdollista etätöitä ja olla teltavalla, jatkaa työntekoa ilman ää, fyysisiä kontakteja konttoreilla, tämä ei ole mahdollista monessa maassa, mm. monessa, monessa Monessa ammatissa Eikä olisi ollut ehkä 15 vuotta sitten mahdollista. Eikä olisi ollut juuri just näin. Eli 20-30 vuotta sitten, kun tämä pandemia on ollut, niin tämä olisi hyvin erilainen kokemus. mä uskon, että me oltaisiin tehty tämmöisiä rajoituksia, koska me oltaisiin voitu. Hmm. No sitten tulee tämä, että okei, tuleeko tämä velka maksettavaksi jossain vaiheessa? Ehkä ja varmaankin. Miten? Missä Mill, muodossa Kuka se, se maksaa? Millä tavalla se maksetaan? Ja miten ne vaikutukset sitten vaikuttavat? Tai miten ne vaikuttaa terveydenhuollon järjestämiseen, hmm. palveluiden järjestämiseen? Eli, eli tietyllä tavalla kyllä me selvittiin tästä taloudellisesti varmaan osin sen takia, koska me py, py, py pystyttiin niin paljon elvyttämään et, ja tukemaan yrityksiä. Mutta onko se niin, että tämä on ollut ihan kunnossa kestävä pohjalla? minusta se on se kysymys. Mä en osaa vastata tähän. Niin. Mm. Mutta siis toisaalta tärkeää myös huomioida, että pandemiat ei koskaan ole ilmaisia. Eli meillä ei koskaan on sitä vaihtoehtoa, että ei olisi maksanut mitään. Eli ihan joka ikisessä maassa se on maksanut ja paljon. Eli vaikka olisi tehty mitään rajoitustoimia, niin sitten se, sit se on maksanut ihmisten niin kuin terveytenä ja joka tapauksessa, jos ihmiset on sairaana, niin he ei pääse työpaikalle ei pysy tekemään työtä, Et joka tapauksessa se BKT sieltä putoaa. Et, et tää on siis, tää on se, niin kun, et se, se, täytyy tietyllä tavalla näissä lähtökohtaisesti näissä keskusteluissa hyväksyä, että pandemia maksaa aina. Mennään tästä pikkusen, tota, haluan kysyä näistä vielä näistä to toimenpiteistä. Tämä maskit on yksi tota, kuuma peruna, mikä, ja sit, sen tietyllä tavalla hauska ollut seurata sitä, koska alun perin esimerkiksi STM vastusti maskien, maskien tota, tätä suosituksen antamista, ja teetätti sitten jopa oman tutkimuksen, jonka mukaan ne on ö, hyödyttömiä tai hyvin, hyvin vie, vähäinen hyöty niistä. E, mutta sitten se kelka kääntyi täysin toisinpäin, ja oikeastaan foliohattuja oli ne, jotka sanoivat, että maskeista ei nyt juurikaan mitään hyötyä ole. Mitä tiedetään näiden maskien, ja nyt puhun näistä maskeista, mitä ihmiset tosiasiallisesti käyttää, eli tämmöinen kirurgin maski, tai sitten pahimmillaan jopa ties mikä rätti vaan tuossa, että hyvin harva käyttää näitä FFP2-tason tai vielä sitäkin parempia maskeja. Niin mitä tiedetään sen vaikutuksesta koko epidemian hillitsemiseen? Maskeissa Öm, siis edelleenkin, jos mennään taas vähän taaksepäin, niin ennen tätä pandemiaa, niin kaikki tutkimukset, mitä oli, oli tehty influenssalla tai muilla hengitysteinfektioilla. Öö, oli jotain kymmenen, jotain sitä luokkaa, niin tämmöistä satunaistettua öö, ko koetta, eli tämmöistä Randomized Clinical Trial, öö, mikä lähtee siitä, että mikä on niin kuin gold standard, öö, mikä se nyt on, siis tämmöinen kultainen standardi, näyttöön perustuvassa lääketieteessä ja näyttöön perustuvassa kansanterveystieteessä. Eli millä pystytään arvioimaan, toimiiko joku interventio vai ei. Mm. Ja tota, sitä ennen näitä oli tehty ja todettu, että todennäköisesti niin kuin tämmönen, ö, kaikkien ihmisten niin kuin maskittaminen niin, niin ei ole kauhean hyvä toimi. Eli niiden tutkimusten perusteella niin se, se teho ei noussut sieltä esiin merkittävästi, eli et, et ei olisi mitään kunnon tilastollisesti merkittävää tehoa. Öm, No sitten tota, tosiaan tämä kääntyi ja, ja mä itse niin suhtaudun tähän aina vähän silleen, mitä nyt sanoisin, jotenkin tervehä skeptisesti, eli, eli jos yhtäkkiä kelka kääntyy, niin, niin mikään tieteellinen asia ei vaan yhdessä syössä muutu noin helposti, eli pitäisi olla erittävät perustelut, miksi näin kääntyy. No toisaalta, okei, okay, äh, on, on ikään kuin uusi virus, vaikka toki tämä on koronavirus, niin kuin muutkin koronavirukset, hengitysten virus, mutta, mutta tietynlainen argumentti oli siellä, että okei, okay, varmuuden vuoksi voidaan, Suostella maskeja, mennään täällä eteenpäin. Ää, ja, ja sitten, mutta samalla on pieni käynyt valtava määrä tutkimuksia, missä katsotaan oikeasti, miten tämä toimii väestössä. Mitä, mitä ja, mutta mitä perusteita, jos, jos, jos ei se toimi influenssavirukseen, mikä se nyt onkaan se influenssavirus, miksi se toimisi johonkin muuhun virukseen? Niin, no, no, si ju no just näin siis, että et, et mikä on se mekanismi, miksi se toimisi tässä, miksi se toimisi siinä, tämä on hyvä kysymys. Mutta mut edelleenkin... toki täytyy muistaa siis, että ne edellisetkin tutkimukset olivat aika heikkolaatuisia, eli siitä ei ollut mitään hirveäntä. Joo, siis se, se, osa, osa oli, osa oli, oli parempia, äh, olisi pitänyt tätä paljon enemmän, se on mm. totta, ja se on, yh, on globaali epäonnistunut. monella tavalla, sitten puhuttu paljon enemmän nyt, että WHO puhuu vielä enemmän tällä hetkellä, että pitäisi ymmärtää tätä, tätä, tätä niin puolta paremmin. Mm. Ja kyllä tässä maskeissa on, niin kuin edelleen ongelma se, että meillä on hyvin vähän sellaista todellista korkealaatusta öö, korkealaatuista näyttöä siitä, että mikä on tämä teho väestössä. Se on eri asia jossain labrassa tai terveydenhuollossa tai tietyssä kontekstissa, mutta mikä on se teho väestössä. Niin kuin ja, impiaan. ja sitten toisaalta se, että yksi asia on se, että mikä tulee näistä rajaleista, Toinen on se, miten se niinku väestötasolla se impakti. Mm -hmm. Se on kaksi eri asiaa. On... Siis, äh, toki nyt on esimerkiksi tämä Bangladesin äh, triali, niin, niin, niin näyttäisi, että, että maskeista olisi hyötyä. Mutta tälle taloustieteilijän näkökulmasta niin se on itse asiassa pikkasen toissijainen, että, että, että tavallaan onko meillä vahva evidenssi vai ei. Koska mä ajattelen sen sitä kautta, että jos niistä voi olla hyötyä mahdollisesti ja se kustannus niiden käyttöönotosta on hyvin pieni, tosi paljon pienempi kuin lähes millään muulla torjuntatoimella, niin sitten ne kannattaa ottaa käyttöön varmuuden vuoksi. Eli tällaisesta äh, torjuntatoimesta, josta ei ole haittoja, siis niinku merkittävästi joku voi selittää, että et tulee jotain niinku happivajausta tai jotain, no sitten ei käytä, se on suositus niin, niin tota, ää, ne, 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 kannattaa ottaa käyttöön, jos on niin jokseenkin mahdollista, tai jos niin jollain kohtalaisella todennäköisyydellä niistä on, niistä on hyötyä. Niin me voidaan sanoa, että ei niistä ainakaan haittaa ole, niin. siis ne ei, ei ainakaan boostaa tätä epidemiaa, mutta onko niistä esimerkiksi, jos että kuinka paljon niitä leviää luontoon, ros, roskan määrä? Se mitä on, se siitä? on haitta, mutta se on kuitenkin kohtuullisen pieni kustannus, jos verrataan niin kaikki, lähes kaikkia muita rajoitustoimia, mitä, tai tämmöisiä mm. mitä ollaan tekemässä. Joo, siis tota, Joo, eli, eli, tästä näytöstä puheella, niin tosiaan siis meillä <coughs> on kaksi tällä hetkellä tämmöistä satunnaistettua koeasetelmaa tehty. Toinen Tanskassa, missä mitattiin nimenomaan sitä, että ää, suojaako se kirurginen maski ikään kuin itseään. Ja verrattiin kahta ryhmää toista maskia, toista, toista ei, ja sitten mitattiin niin korona, vasta ja sitten virus, virusta PCR. Kaikki tuntuu, että PCR, varmaan ei tarvitse siihen mennä, mikä mm -hmm. se on. Äm, ja, ja siinä ei ollut siis tilastollisesti merkitsevää eroa. Äh, toki oli myös omia puutteita siinä tutkimuksessa, mutta kuitenkin se oli se ensimmäinen. banglades äh, kangasmaskien suhteen ei ollut mitään signaalia. Kirurgistimaskeen suhteen oli noin 10 prosentin teho sen, sen tutkimuksen perusteella, mutta kun sen tutkimuksen äh, raakadata äh, julkaistiin, niin se pikkasen vesitti sitä johtopäätöstä. Siitä voi käydä varmasti paljon tieteellisiä debatteja, että mitä se sitten lopulta tarkoitti. Se tutkimus, mutta ei se mikään semmoinen niin naula-arkku sinänsä. osaa. Mut, mutta joo, täh, mennään tähän niin kuin asiaan, että mikä on sitten se haitta. Niin näin voi ajatella, että, että ei sitä haittaakaan ole. Mutta sitten toisaalta ei me myöskään tiedetä, siis okei, okay, jätekuorma on yksi asia, mä en ole mikään sen ala asiantuntija, voi olla, että muovin määrä meressä niin on huono juttu, ö, tai onkin huono juttu, mutta miten ne maskit vaikuttaa siihen, en tiedä. Varmasti siitä tulee enemmän tietoa koko ajan. Mutta sitten, sitten tämä, niinku, että et, et, ei siitä haittaakaan ole, niin missä olosuhteessa sit sitä pitää käyttää? Eli koulussa, ö, tiedetäänkö me, että se ei vaikuta lasten, koulu, lasten oppimiseen? Ei, ei tiedetä ei meillä ole kunnon dataa siitä, että millä Mut tavalla... Miksi, miksi se vaikuttaa oppimiseen? Ei, ta tarkoitan niin tämmöiseen kielelliseen, etenkin mitä nuorempia lapsia on, niin, niin, niin tota on, on spekulaatioita tai, tai jotain tutkimuksia, jotka on tullut siitä, että pienempiä, että, että miten se saattaa vaikuttaa. Niin siis ilmeitä, Niin, ilmeitä tä tämmöisiä asioita, jo, jo, jotka on toki tärkeitä asioita. Eli se hyöty haittaa tästä täytyy aina katsoa. Mm. Ja, ja, ja sitten kuitenkin niin kuin kaksi vuotta, kun me ollaan tässä tilanteessa nyt oltu, niin, musta on niin ainakin, siis mun oma mielipide epidemiologinen on, on, ihan selvästi se, että jos se hyöty olisi ollut todella merkittävä, niin kuin joissain aika huonolaatuiset tutkimukset tuotu esiin, aika 50-80 prosenttia tämmöisiä lukuja, niin ei me oltaisi nähty tällaista, tällaista tilannetta maissa, missä on käytetty käytännössä sisällä ulkona koko ajan maskeja. Mm verrattuna alueeseen, missä sitä on käytetty huomattavasti vähemmän. Voiko yksi haitta tässä maskiasiassa olla tämmöinen viranomaisuskottavuus? Että jos viranomainen ää, kovin vahvasti suosittelee jotain sellaista toimenpidettä, joka sitten osoittautuu hyödyttömäksi, että et, kyllähän ihmiset voi lukea tiedettä, että et, tutkijat puhuvat, että no ei tästä oikeasti hyötyä, mutta silti ne sitä suosittelee. Onko tämä uskottavuuskysymys sitten vallan pitää, että okei, no, no suosittelee ihan mitä sattuu? No tietysti tämä tempoilevuus varma, varmaan on. No mä oon itse tota, Kuitenkin, kuitenkin tutkijakoulutuksen saanut, niin mä niin kuin itse näen taas tämän tavallaan tieteen itse, itsensä korjaavuuden ennemmin sellaisena lohdullisena asiana ja sellaisena niin kuin toivoa herättävänä asiana. Et me, ei, me ei tiedetä kaikkea ja olla väärässä, mutta pikkuhiljaa se tiede korjaa itseään. Et tässä pandemiassa taas se ongelma on se, että, että tässä sen täytyisi niin hirveän nopeasti korjata itseään. Et yleensä siis jos mietitään vaikka sitä, että, että kun pandemia alkoi, niin mehän puhuttiin ihan pelkästään siitä käsienpesusta ja hihan yskimisestä. Ja nyt on kuitenkin aika vahva konsensus siitä, että tämä virus leviää myös ilmateitse. Mutta et siihenkin meni niin kuin tosi pitkään, että kun oli se vanha tieto, niin, ja, ja, ja yleensä tieteessä, niin se ei haittaa, että menee pitkään. Et, et, et Taloustieteessäkin tuli jotain uusia, uusia mullistavia. Tutkimuksia vaikka siitä, että, että minimipalkan nostaminen ei välttämättä vähennä, vähennä työllisyyttä niin meillä on yleensä aikaa sopeutua siihen, että me voidaan debatoida ja voidaan käydä tieteellisissä seminaareissa, voidaan puida ja punnita ja näin, mutta nyt pitäisi ihan hirveän nopeasti ajoittain muuttaa niitä käsityksiä, ja se on kyllä tosi ongelmallista. Niin siis yleisöllähän tämä näyttäytyy tieteen epäluotettavuutena ja poukkoilevuutena, mikä on vain osa tiedettä, että tähän on tutkittu kaksi vuotta, että miten se voisi olla mitään muuta kuin poukkoilevaa tässä vaiheessa. Mutta mä no, meen vielä, jos sulla oli, sanota kommentti tuohon, sulla oli. Joo. Ja, lyhyesti vaan, niin siis tota, joo, siis tämä nopeus ja, ja tota, sitten, että mikä on uutta ja mikä vanhaa. Siis, tavalla ehkä, musta yksi harha, mikä tässä on ollut se, että syntykäsitys, tämä on ihan uusi virus ja me ei tiedetä yhtään mitään tästä. Ja, ja sitten niin, tämä on hengitysten virus, tämä on koronavirus. Se, että leviääkö se aerosoli pienenä pisaroina, jompi kumpi tai kummatkin, siis kummatkin todennäköisesti. Se on ehkä vähän toissijasta, mutta se, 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 on ollut ihan selvää, että musta alusta asti, ja kyllä, kyllä me ollaan täällä se tiedetty, että että kosketus, kosketustartunta on todennäköisesti pieni tekijä ja hyvin pieni riski. Mm. Uh, käsienpesu, Käsenpesu, se on varmasti yksi sellainen toimi, joka sitten on niin yleisesti ihan hyvä juttu. Joo, ja, ja näin, ja ei, ei, siinä, ei, ei, Siitäkään siitä, ei ole haittaa, vaikka jollain ehkä kuivuu Siitä ei ole haittaa. No, haittaa Vähän tämä norovirusta. <laughs> no esimerkiksi, mutta se on ihan selvää, että ei ole kunnon näyttää, että se nyt olisi merkittävä, tekijä tässä niinku Mutta tähän niin uskottavuuteen tietää ja politiikkaa ja muuhun, niin siis minusta se suuri ongelma on ollut se, että kun tässä on niin ehkä liian, tai kun puhuttu ihan liikaa siinä mielessä, että tämä on nyt se ratkaiseva tekijä. Tämä ratkaisee kaiken. Minusta ei koskaan ollut niin, koskaan sitä näyttöä ei ole ollut. Se on, se, se, siitä on niin liian varmasti musta puhuttu. Hmm. Ja sitten on tullut tämä polarisaatio, että jos epäilet maskeja, olet onkin näköinen oikeistolainen. Ja se on ihan ihmeellistä ollut, että jotenkin tämä on polarisoitu tämä keskustelu siinä, että ei saa epäillä maskeja. Jos epäilet maskeja, niin sitten sinussa on jotain vikaa. Siellä on ladattu jo kohtuuttoman suuret odotukset yhteen toimenpiteeseen. No mutta sitten tämä kaiken ratkaiseva koronarokote. Eli tota, nythän edelleenkin tietysti rokote on tämä toimenpide, jonka sanotaan, että se on, on kaikkein paras ja kaikkien kannattaisi rokottautua. Mutta sitten toisaalta, jos me katsotaan, että rokotteena piti ratkaista tämä, niin ei itse asiassa käynyt. Sitten tuli toinen rokote, tuli kolmas rokote, nyt on neljäs rokotekerros Israelissa menossa ja puhutaan viidennestäkin rokotteesta, boosterista jossain vaiheessa. Mitä, mitä sä sanoisit just tämän rokotteen tehosta? Et jos ajatellaan rokotteena nyt sitä, niin kuinka tehokas se on todella? Joo, no, tämä on niinku, niinku, niinku minkä tahansa rokotteen suhteen, niin täytyy ensin määrittää, että mikä on se päämäärä, mikä on se tavoite, mikä on rokotusalan tavoite ja mi, teho mitä vastaan. Ö, mun mielestä se on ollut ihan selvää, että tämän rokotusohjelman tavoitteena on aina ollut tai pitäisi olla ollut tautitaakan vähentäminen, eli, eli sairaalajakson, sairaalahoitoa vaativien infektioiden ja kuolemien vähentäminen. Mm. Se on, se on se kaiken ajoa ja, ja tota, se on ollut just ehkä vähän ylioptimistinen ää, tota, odotus, että, että tämä rokote tulisi estämään tartuntoja kauhean, kauhean herkästi. Ja sitähän se ei estä ja ei tule estämään tulevaisuudessakaan, ää, eli enää rokotettimet ole käytössä. Eli ky, kyllä se, niin se tärkeintä on just se, se niin tautitaikan vähentäminen se palaa tähän, mistä puhutaan aikaisemmin, kustannusvaikuttavuus, eli et kun puhutaan, että mi miten paljon johonkin rokotteeseen satsataan ja kenelle sitä annetaan ja millä terveyshyödyllä mm. ja mill miten paljon se maksaa ja mitä hyötyä saadaan, niin se, se on just se, että mikä on se tavoite. Niin, onko tähän rokotteeseen, jos suhteutetaan tätä rokotetta, koronarokotetta nyt joihinkin muihin rokotteisiin, sanotaan influenssarokotteeseen, influenssa on myös pandemia, eikö niin, että se kiertää ympäri maailmaa joka vuosi? Voiko ajatella näin? No joo, siis periaatteessa, joo, siis tämä on ihan hyvä hyvä siis pandemihan on määritelmästi se, että tulee uusi virus, uuden tyyppinen virus, joka sitten alussa immuniteettia on vähän tai ei ollenkaan niin kuin tässä tapauksessa. Sitten ajan mittaan niin siitä tulee niin sanotusti endeminen ja, ja silloin meillä on taustaimmuniteettia. ja milloin taas seuraava kohtuminen viruksen kanssa niin on yleensä lievempi. Joo. Influenssa, joo, se on olemassa, se häviä mihinkään eikä tämä häviä yhtään mihinkään, se tulee kiertämään vuosittain. Meillä on kaudet joka vuosi, voisin ajatella tämmöisenä pienenä pandemina joka vuosi mm. tietysti. No, sitä vastaan on myös rokotuksia. On. Eli, eli jos nyt suhteutetaan näiden kahden rokotusohjelman tehoa suhteessa niihin kustannuksiin. Onko ne balanssissa vai, vai miten se menee? No, siis te, influenssarokotteen teho vaihtelee todella paljon riippuen siitä, mikä, mikä variantti, mikä kanta kiertää vuosittain, missä ikäryhmässä. Eli, eli siinä on paljon vaihtelua. Kes, keskimäärin tämä koronarokote ainakin alussa oli tehokkaampi tartuntoja vastaan, mutta nyt se on heikentynyt odotetusti, kun, kun immuniteetti tasot laskee ja tulee uusia variantteja ja niin edelleen. Eli en mä osaa tuohon tarkkaan vielä sanoa, että mikä siis, tämä vaatii, vaatii tarkempaa analyysiä, just, mm. mikä on niin kuin näiden tietynlainen kustannusvaikuttavuusero. Mutta, mutta, mutta kummassakin päämääränä on kuitenkin se, että vähennetään tautitaakkaa. Tuntuuko niin? Joo, sana, no, joo, siis mä voisin talou taloustieteen näkökulmasta kyllä sanoa, että, että kyllähän tämän, nämä rokotteet kuuluvat myös siihen niin kuin osastoon naurettavan halvat torjuntatoimet, eli ehdottomasti Ehdottomasti kannattaa rokottaa, ja länsimaiden pitäisi ö, syytää miljardeja siihen, että saataisiin myös kehittyvissä maissa rokotettua ihmisiä. Tämä on niin halpa torjuntakeino verrattuna siihen, että me jouduttiin nyt taas jälleen kerran tammikuussa tekemään näitä sulkutoimia yhteiskunnassa, josta tulee sitten paljon tätä, niin kuin, ei vaan se niin kuin, talouden pudotus, vaan myös se, että, ihmiset, et, ihmisille, että he eivät voi harjoittaa elinkeinoa, eivät voi elää niin kuin normaalia elämää ja näin. Et kyllähän siis ehdottomasti tässä rokotteiden pihistely pitää niin kuin, lopettaa ihan kokonaan. Ja, ja aina jos siitä on, niin, kuin, niin kuin, nyt tässä näistä boostereista on hyötyä, huomattavaa hyötyä myös vakavan taudin ehkäisyyn, niiden lukujen perusteella ainakin mitä itse olen nähnyt, niin että nosti sen niin kuin jos Kuusi kuukautta vanha oli, oli jo se tuplarokotussarja, niin nosti sitten kuitenkin 50, melkein 90 prosenttia sen ö, suojan vastaan. Niin se on niin, kuin niin merkittävä, että ehdottomasti täytyy mm -hmm. laittaa niitä uusia kierroksia. Mutta onko tässä siis nyt, jos ajatellaan tuommoisen, sanotaan kolmekymppisen terveen ihmisen todennäköisyys infektion myötä joutua sairaalaan, kuinka suuri se on? Et kuinka suuri todennäköisyys me pudotetaan sillä rokotteella pois kun me annet, annetaan se hänelle. Onko se järkevää, kustannustehokasta antaa se tällaisille ihmisille, joiden todennäköisyys on joka tapauksessa hirveän matala joutua sairaalahoitoon? Niin. Se pitää tietysti aina punnita, mutta niin. että, että tällä hetkellä ainakin on näyttänyt musta ihan järkevältä. Minuusta mielenkiintoinen näkökulma, että tämä härttelee halpaa. Siis olen itse kuulunut tähän kansallisen rokotusasiantuntijaryhmään ennen, siis viime, vu milos, viime vuonna vielä, ja sitten ennen. Olen tuota, siis tehnyt töitä jonkun verran rokotusohjelmien kanssa, ja rokotus niin ohjelmien vaikuttavuuden ja, ja, sen suhteen, että mitä rokotteita kannattaa ottaa ohjelmaa, mitä ei, niin edelleen. Ni, niin, kyllä siinä niin kun pitää katsoa sitä, että mikä on se kustannusvaikuttavuus, eli, eli millä, miten paljon maksaa se, että saadaan tiettyjä terveyshyötyä jostain rokotteesta. Ja se pätee ihan yhtä lailla tähän koronaan mun mielestä. ja mut, just mut tämä, sä... että missä ikäryhmissä, just tämä on se avainjuttu, juttu, esimerkiksi nyt koronassa, että boostereiden kanssa, että missä ikäryhmissä se vähentää sitä tautitaakkaa ja missä se ei, se lisäannus. Ja, ja ylipäätänsä siis joissain ryhmissä, siis lapsissa monissa maissa ei ole ollenkaan suositeltu rokotuksia, koska on ajateltu, että se ei ei ole semmoinen, mikä pätee tai mikä täyttää ne kriteerit, mitä aikaisemmin on ajateltu ylipäätänsä rokotusohjelmissa. Mm. Ja sitten toinen asia on se, että jos, jos kerta ajatellaan näin, että se on arvottavan halpaa, että ei ole mitään väliä kustannuksilla, niin mä voisin antaa sinulle listan rokotuksista, mitä Suomessa voisi antaa joka ikiselle ihmiselle varmuuden vuoksi. Mutta sä äh, tässä unohdat nyt sen vaihtoehtoiskustannuksen, joka meille taloustieteilijöille niin on sydämen asia. Eli siis ei ole vain kyse siitä, että kuinka paljon säästetään sitä tautitaakkaa, vaan on, vaan on kyse siitä, että meidän ei tarvitse tehdä niitä sulkuja. Eli niille sulkutoimille se hinta on aina niin kova, että sen takia verrattuna vaikka, että annettaisiin kaikille pojille HPV, onko se HPV rokotetta kohdunkaulan syöpää, mikä annetaan vain nyt tytöille. Niin, niin, siinä ei ole sitä niin että yhteiskunta sulkemaan sen takia, että pojat sairastuu. Vaihtoehtoiskustannuksia että... otetaan huomioon, täh, siis kun arvioidaan rokotuksia yleisesti vaikka vesirokko, kun se otettiin rokotusohjelmaan, niin otettiin huomioon se, että äh, mikä on se vesirokon tautitaakka lapselle, mutta mikä on se äh, vanhempien työssä poissaolo. Kyllä, mutta se ei sulje yhteiskuntaa. Ei, ei, mut, mu, <laughs> joo, mutta siis nyt tästä täytyy muistaa se, että Siis mikä, millä tavalla sä ajattelet niin, että, että jos me annetaan koronarokotuksia, mille ryhmille pitää antaa rokot rokotuksia ja kuinka monta annosta, jotta voidaan välttää yhteiskunnan sulkeminen? Tämä en oikein ymmärrä. Niin, siis totta kai sitä täytyy huomioida. Siis se riski, että joudutaan, joudutaan tekemään näitä kovia sulkutoimia, niin kannattaa huomioida siinä, niin kuin, että kenelle annetaan rokotetta, Enhän mä osaa sitä sanoa tietenkään, että näin, niin kuin, kenelle just tarkkaan pitää. Juuri pitäisi näin, ja tätähän on ajateltu, kun tämä ohjelma otettiin käyttöön, mutta nyt me puhutaan siitä, että kenelle annetaan kolmas annos ja pitääkö lapsille antaa rokotuksia. Kyllä näissä asioissa <laughs> mietitään tätä, totta kai, mutta ei se ole siinä enää ratkaiseva tekijä. Millään, millään tavalla enää tällä hetkellä. Niin, mutta sitä ei totta sen kustannuksen aina mukaan, siihen mm. kustannusvaikuttavuuteen, totta kai. Niin, mutta tässä nimenomaan tapauksessa, nyt, että ä, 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 mi, millä perusteella, onko siis, onko, tiedättekö te sitä, että onko se järkevä se kustannus nyt antaa kaikille se rokote? No se varmaan riippuu, mikä se seuraava variantti on, että sitten, kun, sitten kun tiedetään se, ja onko rokotteesta seuraava variantti apua, ja onko... Että et siis ei, eihän, eihän me vielä tiedetä sitä. Mm. Voisiko siis, jos ajattelee nyt näitä, vielä näitä rokotteita, että Suomessakin, mä en tiedä niitä aika paljon täällä varastossa edelleen, olisiko järkevää, että niitä ei annettaisikaan suomalaisille, vaan ne annettaisiin esimerkiksi Afrikkaan, missä se, missä se voisi olla huomattavasti tehokkaampi sitten? E tai suurempi se hyöty? Ehkä, ehkä Jussi, jos sä sanoit, niin. että hän on kokemusta Afrikasta, mutta tuota, mä sanoisin, että toi on helposti vähän semmoinen niinku naivi ajatus, että kärrätään nyt vaikka ne rokotteet tuohon Venäjälle, Itärajan toiselle puolelle, niin sitten ne saadaan käyttöön, mutta eihän se sitä tarkoita, että nehän on niinku hirveän vaativia. Nämä, mitä me nyt käytetään pääasiassa, niin ne, pelkästään ne logistiikkaketjut on niin vaativia, että ei niitä voi niin tuohon vaan niin kuin tuupata rajan yli ja joku, mm. joku käy ne siitä hakemassa. Että. Niin, niin sitä palaa siihen, mikä on Rokotusomun tavoite, siis... Äh, Tota, nyt me ollaan rokotettu äh, väestöä siis hyvin perustein, annettu siis ensimmäinen toinen annos, sitten on, on, kysymys siitä, kenelle kolmas annos on sitten välttämättä nyt täällä annetaan se kaikille, näin, hyvä näin, äh, mikä on sitten neljäs annos, kenelle se annetaan, tämä liittyy siihen, että siis mitä sillä tavoitellaan sillä <svai> ohjelmalla, tämä 30 riski va sairastuu vakavasti, niin onko se, se eroa kahden, kolmen, välillä, se on niinku se avainasia, mutta et, se, että siis eihän Ö, jos mietitään vaikka Afrikkaa, niin se, se pääasia on ollut se, että siellä näille haavoittuvaisille ryhmille saataisiin yksi, se, se yksi annos. Se on niin se tärkein asia globaalisti tämän tautitaakan näkökulmasta. Se, että miten ro rokottaminen globaalisti vaikuttaa variantteihin, se on vähän yksinkertainen keskustelu, tai siis sanotaan, että siinä verrattuna mutkut vähän suoriksi. Variantteja tulee joka tapauksessa riippumatta siitä, että miten paljon me nyt rokotetaan tai ei rokoteta, koska tämä virus kiertää myös eläimissä ja, ja joka tapauksessa kiertää ihmisissä, niin se ei nyt ole sinänsä niin kuin ratkaiseva tekijä sen, sen suhteen. Ratkaiseva on se, että tarjotaan se ekaannus niille, jotka on korkeammassa riskissä myös köyhimmissä Okei, okay, tota noin. Niin sitten vielä otetaan tähän, kun meillä on vähän aikaa, vaan pitääkö Jussin mennä? Onko Kyllä, me jo? Joo, mä kysyn jo. tästä viruksen ikään kuin vakavuudesta, koska si, sitä on myös alusta lähtien äh, yritettiin mitata, että kuinka vaarallinen tämä nyt todella on. Et jos meillä on toisessa päässä iso rokko, äh, joka minkä sen infection fatality rate on jotain 30 prosenttia, se tappaa 30 pinnaa tartunnan saaneesta, ehkä keskimäärin jotain tällaista. Sitten sit ajetaan influenssaa, jonka, sano, jos se sit, kun menee väärin, mutta että se on 0,1 prosenttia tai ehkä jotain tällaista. Mihin tällä välillä tämä korona nyt asettuu? Niin, siis tämä kuolleisuus, on... on, on, tota, musta on alus, alusta asti vaikea kuvata yhdellä luvulla, koska se on myös niin kontekstiriippuvainen. riippuvainen riippuu ihan missä, missä maassa, minkälainen ikäprofiili ää, ja niin edelleen siinä on, ja missä se sillä hetkellä jyllää. Ikään kuin se, se tota, pandemia, sekin vaikuttaa siihen, mikä, mikä väestöryhmä on, niin kuin, tota, että missä väestöryhmässä se jyllää, niin se vaikuttaa siihen, mitä se kuolleisuus hetkellä, sillä hetkellä näyttää. Mutta et, siis al alussa arvioita oli jostain 0.1-0.9, riippuen vähän niin kontekstista, mutta se on ihan luonnollista, että alussa niin tämmöinen uusi virus, niin se kuolleisuus on korkeampi kuin vaikka influenssan mikä on vakiintunut jo tänne tämmöiseksi endemiseksi virukseksi. Mm. Ja nyt sitten, kun me, meillä on immuniteettiä, ro, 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 rokotteista ja sitten sairastuneista me tullaan, me tullaan kaikki kohtaamaan tämä virus vielä uudelleen, monta kertaa meidän elämässä, variant, monia erilaisia variantteja. Mutta silloin se tautiprofiilin lievenee. Ja näin käy kaikille virus, ja viruksille, jotka on aikanaan maailmaa hypännyt tai eläimistä hypännyt ihmisiin, ja ajan mittaan niistä tulee tämmöisiä niin kuin keskimäärin lievempiä. Ja nyt me puhutaan sellaisista luvuista, ja nämäkin on niin ihan siis arvioita Etelä-Afrikasta UK:sta jotain 0,03 luokkaa. Se mm. voi olla vähän ylitaali, mutta täll, tällainen niin Mut tällä, tällä, hetkellä, kun on, on rokotettu ja sairastunut. niin, se, tällä hetkellä nyt, ja sitten Omikron on itse asiassa lievempi mm. myös. Ja, ja tota, mutta tämä, tämä on niinku tämä, tämä luku on vaihdellut tässä kahden vuoden aikana paljonkin. Ja, ja myös edelleenkin riippuu missä missä maassa, missä väestöryhmässä. Mm. Ja se on tärkeä huomioida. Mil, millaisisten kriteereiden pitää täyttyä, että voidaan siirtää tämä tauti pois yleisvaarallisista tartuntataudeista? Mitä se edellyttää, että se hyppää, hyppää sieltä samaan kategoriaan kuin on jotkut, vaikka nyt sitten Minusta tuntuu, että puhun liikaa, ehkä mä jotain. Ei, niin... ei, eihän minulla ole tietenkään taloustieteilijänä mitään hajua, en, mä, ole perehtynyt näihin kriteereihin. Niin. No okei, no kysytään, mä kysynkin talouteen liittyvän kysymyksen kohta vielä, mutta Jussi, onko miten, miten tämä, koska mitä haluttu? niin, on, eikö tämä ole olennainen kysymys kuitenkin, koska niin kauan kun se on yleisvaarallisissa tartuntataudeissa, niin kauan siihen kohdistetaan erityisiä toimenpiteitä? No tästä, ehkä mä voisin, sanoa niin tämmöisestä käyttäytymistieteellisestä näkökulmasta, että, että eihän se, että se poistetaan yleisvaarallisten tautien listalta, niin, niin johda siihen, että ihmiset, ainoa, ei tarvista enää pelätä. Eli siis kyllähän me ollaan koko tämän, niin kuin Jussi taisi tuossa ohimainen mainitakin, että, että kyllähän ihmiset rajoittaa käyttäytymistään sen ihan sen viruksen ja sen pandemian vuoksi, eikä sen takia, että mitä viranomainen sanoo ja minkälaiseksi virukseksi minkäkin luokittelee. Että, että totta kai, jos se lievenee niin paljon, että siitä ei ole enää ihmisille haittaa eikä mitään huolta, niin Mut, mutta se tarkoittaa haittaa, koska sen tulee aina kuolemaan ihmisiä. Aina tulee, ei, ei sitä hetkiä, ettei, ettei koronavirukseen kuolisi ketään. Siis tämä yleisvaarallinen, tämä on, on, on minusta ollut tosi mielenkiintoista, että asiat, ennen on niin kuin omassa jossain nörttikuplassaan käsitellyt, niin nyt ne on kaikkien ihmisten <laughs> niin kun, keskustelua. Kuka ei tiennyt, mitä tarkoittaa mit, yleisvaarallinen tauti. tauti <laughs> on niin, ihan hirveästi tauteja. <laughs> moni ei varmaan kuullutkaan. Tietyt kriteerit siinä on. Äh, nythän monissa maissa on luovuttu. Äh, mun mielestä meilläkin on varmasti aika tota, miettiä, että tämä nyt niin kuin, ota suoraan kantaa siihen, mitä nyt tällä hetkellä käydään keskustelua tästä tämmöistä, että ei tiedä. mutta joka tapauksessa niin, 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 kriteerit on, koko ajan pitää tarkastella kriteereitä, että onko tämä enää sillä tasolla kuin, ei, tai, kuin ennen ehkä ollut. Ja, ja tota, yleisesti siis tämä avainjuttu on se, että ei tämä häviä yhtään mihinkään. Tämä on nyt jo lieventynyt huomattavasti. Ihan tällä hetkellä tämän viruksen ominaisuuksien myötä, mutta myös tai isolta osin tämän immuniteetin takia. Ja näin tämä menee. Eli me tulee varmasti olemaan uusia aaltoja, varmasti olemaan uusia variantteja, mutta keskimäärin ne tulee olemaan lievempiä kuin tämmöinen pandeminen tilanne. Mutta mm. meillä me tulee aina olemaan ryhmiä, jotka tulee tähän kuolemaan, aina tulee olemaan ryhmiä, jotka joutuu sairaalaan, aina tulee olemaan jo joita, jotka joutuu teholle. Mutta niin on monen muunkin taudin kohdalla. Ja mun mielestä Tällä hetkellä ei ole enää mitään syytä keskimäärin pelätä tätä koronaa. Mm. No, mä kysyn vielä tal talouspuolesta, että onko ta talou mitä taloustieteessä on opittu näistä, näistä rajoitustoimista sellaista, mitä että totta kai me halutaan maksimoida talouden, taloudellinen toimeliaisuus. Mm. Niin onko sieltä jotain sellaista, että okei, nyt tiedetään, että tätä ei kannata ainakaan tehdä tai tuo kannattaa ilman muuta tehdä? No kyllä se on nämä just tämmöiset taloutta mahdollisimman vähän haittaavat torjuntatoimet, eli, eli sen takia mä puhun niinku niiden maskien puolesta, vaikka se, vaikka se, teho väestötasolla olisi niinku maltil, vain maltillinen, puhun niinku ilmahygieniasta, ilma ja, ja, totta kai siis rokotukset on se kaikkein tärkein, tärkeä keino sen takia, että niillä on niin vähän, niistä on niin vähän haittaa mm. taloudelle ja yhteiskunnalle, että et, et niitä keinoja on niin ensisijaisesti ja ajoissa, että ei tarvitse mennä niihin sulkutoimiin, jotka, mm. on, jotka on ikpahoja. Mä, siis tää, niinku, mä, mä millään usko, että syntyy uusi variantti, joka täysin kiertää immunivasteen vakavaa tautia vastaan. Se mm. sotisi kaikkea tämmöistä niin infektio- ja epidemiologista tietopohjaa vastaan, mutta tulee varmasti uusi pandemia. Ja silloin kysymys on siitä, että mikä on se trade-off? Meidän täytyy löytää nyt se tie, millä tavalla me hyväksytään tiettyjä terveyshaittoja pandemiassa, samalla kun me sitten pyritään suojelemaan myös yhteiskunnan toiminnan ja taloutta. Meidän täytyy löytää se kultainen keskittäjä. Trade-offit on pakko hyväksyä. Meillä voi tulla pandemioita, missä lasten riski vakavan tauti ja isompi influenssipandemia usein on. Silloinkin pitää olla hyvin korkea kynnys koulusulkuihin, hmm. koska koulusulkuilla on niin paljon haittavaikutuksia. Eli meidän täytyy niin rehellisesti katsoa, näitä hyötyhaitta-asioita mm. ja käydä se keskustelu, eikä uskoa minkään taikaluoteihin. mutta se on niinku se, se, ja siitä pitää vahvistaa muut terveyden kapasiteettia. Niin, niin tämä oli se, tää oli se niin. mihin olin tulossa, että mm. et jos terveydenhuollon kapasiteetti, sehän tässä on koettu, sitä suojataan jatkuvasti. No tämmöinen, pölkkypäälogiikka sanoisi, että okei, okay, jos meillä on terveydenhuollon kapasiteetti koetuksella, niin lisätään kapasiteettia, eikä, eikä estetä ihmisiä liikkumasta esimerkiksi. No, niin tämä, mutta sitten tietysti tulee kausi, jolloin sitä ei tarvita, eli silloin se on ikään kuin tyhjä käynnillä siellä se valtava terveydenhuollon kapasiteetti, niin tuleeko se ihan jumalattoman kalliiksi sitten No loppuun? se tulee jumalattoman kalliiksi, se mihin, no se, se voisi ehkä niin kuin tällä hetkellä olla ihan hyvä, että, oli, että olisi niin kuin esimerkiksi tehohoidon kapasiteetti suurempi, mutta siinä, niin kuin, siinä vaiheessa, kun pandemia on alu, tämä pandemia esimerkiksi alussa ja tartunnat leviää eksponentiaalisesti ja näin, niin loppujen lopuksi sillä, että vaikka meillä olisi tupla terveydenhuollon kapasiteetti, me ei välttämättä voida pitää yhteiskuntaa auki kuin viikon pidempään. Eli siis se mikä tahansa terveydenhuollon kapasiteetti kyllä kuormittuu, jos on tämän tyyppinen, mitä, missä me oltiin niinku keväällä 2020. Se on moni matestaskin, jolla on huomattavasti suurempi terveydenhuollon kapasiteetti kuin meillä. Mutta kyllä mä itse, itse niin kun, mä pikkasen, kun mietitään, että mihin meidän yhteiskunnan varoja mä haluaisin, että lisätään. Mä lisäisin enemmän sinne koulutukseen, nuorten mahdollisuuksiin, mielenterveyteen, enkä sitten niin kuin Tehohoitajia, teho, teho, tehohoitajia laita niin kuin kaappiin odottamaan. Et sehän ei ole mahdollista. Et siis, et, jotta meillä tehohoitajien ammattitaito niin ammattitaiteen osaaminen pysyy syllä, niin heidän täytyy tehdä sitä työtä. Mm. Et se, on, se, on niin kuin, se on aika No, joku muu varmasti osaa paremmin sanoa, että mikä se niin kuin optimointi siellä terveydenhuollon puolella on, onko mutta tuolla... ei helppo, helppo, ratkaisu. Onko tuollaista reserviä mahdollista rakentaa ylipäänsä, että otetaan käyttöön niin kuin paniikkihetkinä? Ja, joo, tota, äh, siis, kuullut ihan hyviä puheenvuoroja tota, eri maissa, Suomessakin, niin tehohoidon ammattilaisilta ja muilta tämmöisiltä, niin kuin, jotka pystyvät ymmär ymmärtämään paremmin sitä, että miten juuri, että kapasiteettia voidaan niin kuin tietyissä tilanteissa kasvattaa nopeasti. Ja tämä liittyy tähän search capacity-termiin, eli ylipäätänsä on sitten tehohoito tai mikä tahansa ala, mikä tarvitsee yhtäkkiä lisää työvoimaa. Myös THL tarvitsee mm -hmm. panemia aikana lisää työvoimaa, siis, ja itse asiassa se lähtee myös omasta organisaatiosta liikkeelle, eli, eli, miten oman organisaation ihmiset on valmiusrooleissa, eli kun tapahtuu jotain, niin heidät laitetaan uuteen rooliin ja tukemaan sitä vastetta. Eli, eli pitää olla ketterä työvoima, pitää olla Pitää olla tietyllä tavalla, ei, ei ne voi odottaa siellä tehoita, että tuleeko nyt pandemia vai ei, vaan pitää olla mahdollisuus siihen, että pystytään tilanteen vaatiessa yhtäkkiä niin yhtäkkiä irrottamaan ihmisiä, jotka on ehkä sitten vuosien varrella saanut koulutusta siihen tilanteeseen, mm. niin ikään kuin tähän, tähän tämmöiseen niin kuin vasteeseen. Pandemiassa niin ne huiput ei koskaan kestä kuukausia. Ne, ne, kestää viikkoja. Ja, ja se on ollut tässä, kasvu on aina käydä, menee ylös, mutta se tulee myös alas. Ja se tulee myös alas ihan luonnollisesti syystä. Se ei tule vain alas rajoitustoimien takia. Se vaikuttaa moni muuttuja sen, miksi se tulee alas. Ähm, mutta et kyse ei ole siis kuukausia kestävästä tilanteesta. On huippuja, milloin täytyy, täytyy olla kapasiteettia. Sitten taas on lasku, hmm. Sitten tulee uusi. Eli meidän täytyy olla hyvin ketterässä työvoiman suhteen. Ja sit yksi tärkeä asia on se, että sä vähän äh, puhutki siitä, mikä on tosi hyvä. Ihmisten minko niin henkinen jaksaminen, resilienssi, fyysinen kunto, kaikki nämä on erittäin tärkeitä asioita. Jos me, jos tota, suomessa ihmiset voisi paremmin, olisi parempi kokonaisterveys, niin seuraava pandemia on lievempi. Mm. Selvä. Se on siinä. Kiitoksia teille vierailusta Jussi, Sane ja Sanna Kurronen nyt kerrankin. Mä ties vaikka kuinka no, monta niin kertaa. Okay. Niin mä sanoin Jussillekin aikaisemmin, että Susanna, Susanna tulee. Hyvä, okei, okay. hei kiitos tästä. Totta, kiitos. Ei muuta kuin odotella seuraavaa pandemiaa. No niin, kiitos. Ei odotella, mutta kiitos sille.